Tänään näyttää siltä, että kun päästäisiin matkaan, niin kaikki olisi hyvin. Tässä on jo enemmän tuskan hiki jo ennen kuin on päästy reissuun. Nyt kun saadaan nämä vehkeet kasaan ja sukset, viimeiset sukset voideltua, jotka tuli tuolta bussista, niin sitten ollaan vasta menon valmiin. Ja vehkeet täytyy karsia puolet pois. Millä mielellä tämä? Ihanalla, ihan mahtava päästä mettään. Eniten mä otan sitä, että on laavu ja saa ryömiä makuupussiin. Ja no, entä sieltä pois? Sieltä makuupussista pois. Ja siinä mieltä saa jo ottaa sitä, että joku kaveri nousee ensin ja sytyttää tulee. Tänne oli alussa ajateltu, että lähdetään tänään, mutta lähdetäänkin huomenna, kun tämä keli muutti tämmöiseksi. Tänä päivänä on ollut lumitöitä ja linkohommia. Ja yksi on koiravalikko kisoissa ja yhdellä on jalkari. Ja muutama on muuten vaan kuilaamassa. Pitää käydä tällä kertaa yksin. No niin, ja tähän samaan yhteyteen pyydän, että järjestäjät haluaa muistaa tämän vuoden kilpailun suojelija. Eli kaikki täällä lähellä yöleiriä olevat kangaslammit, julmalammit, siikalammit, ristijärjet ovat vesillä. Eli sinne järjen vesille, järjille ja lammille ei kannata mennä. No voi saatana. Ihan jänskä, tosi sievää ja nättiä ja tuntuu, että fiilis tulee, kun tulee tänne, kun näkee noita reippaita ihmisiä. Niin. No meitä on vähän semmoinen sekajoukkue. Kaveri on ekaa kertaa, mä oon toista kertaa ja yhdeksättä kertaa yksi kaveri porukasta. Ja no, semmoinen hyvä tuntuma, että ei kauheita sähläyksiä tulisi, niin sillä monesti jo päässyt 10 joukkoon, mutta välillä taas sitten ei. No ensimmäinen pätkä oli hieman rankempi kuin odotin, että ihan pikkasen oli suksissa sitä luisto-ongelmaa. Muutaman kerran jouduttiin pysähtymään ne putsaamaan, kova hiki tuli, mutta ajattelin, että missään ei ole mukavampi olla hikinen kuin täällä. Että tosi kaunista. Sitten puhuttiin myös vähän talon rakentamisesta, vähän laivan rakentamisesta, vähän matkustelusta ja mitäs? Ruuasta. Ja ruuasta. Niin aika paljon mietittiin ruokaa. Et meillä on tietysti iltapäivästä tulossa fondyytä, vähän viiniä on mukana ja jälkiruoksi porkkana. Kutsumme häntä Natsiksi, hän on johtaja. Ja tosi hyvä organisoimaan, pitää meidät kurissa. Sitten tässä päällä seisoo Timo, hän on joukkueemme aivot. Ja Unreal sielu. Minä olen halftime entertainment, eli väliaika viihdettä. Laulan pyydettäessä ja välillä vaikka ei pyydettäisikään. No niin kuin vaan pelkästään. Niin. Joo, ihan niin kuin. Joo, voidaan aamulla vielä vaihtaa. Niin, me yllätettiin kaikki. Niin seksi, kun joukkue Sirpa kylmissään on. Se meni. Kisajoukkue on se silloin nuoruusvuosina ollut, mutta nyt on näitä harrastussarjan porukoita. Reikäpä sehän siitä löytyy. Tee siitä semmoisen lumen kestävän paikkauksen ompelun. Oho, se on hyvä syvemmälle kuin mitä me täällä on huonosti sukset kulkeilla. On vaikea keli. Jouduttiin monia kertoja pysähtymään ja siklaamaan ja laittamaan antifriitsiä ja kuka mitäkin. Niin, siis tervasuksillahan tää olisi mennyt ihan pieleen tää koko homma. Siinähän se menee. Mulla on vähän tämmönen toipilas päivä. Toivottavasti huomenna ei enää tarvii olla. Niin. Ja tämähän se oli vasta alkua. Ihan hyvin tätä lunta tulee, että se on tavallaan positiivista, mutta tuossa ei varmaan tee ihan kevyemmäksi keliä sitten huomenna ja ylihuomenna.